Viisi pelaajaa kentällä, kun Jesse Rotla tulee vieressä, Joonas Koskinen. Ja sinne menee maaliin! Kiekko maalissa, Jukurit tuli juuri, tai Vantaa tuli juuri täysilukuiseksi, 5-5 vastaan mentiin, mutta Jesse Rotla tulee vasemmalta täältä laidasta sisään ja ampuu ja sinne luiskahtaa jostakin Korpisalon suojuksista kiekko maaliin. Jesse Rotla täältä kuvaruudun ulkopuolelta, siinä on Joonas Koskinen vieressä, Koskinen keskellä, Rotla laidassa. Ja sieltä tulee Jesse Rotlan laukaus. Joonas Korpisalon ensimmäistä kertaa yllätetty kainalosta. Kilpi puolelta jostain kainalalta livahtaa tuo Jukureiden avausmaali. Forsström lähtee mukaan. Jani Savolainen. Savolainen heittää tuonne maalin eteen. Ja nyt on palautuskiekko siellä. Ja kiekko maalissa. Toni Jalo toinen maali hänelle Jukuripaidassa. Jukureilta nopea vastahyökkäys. Oman pään aloituksesta lähtee käyntiin. Siellä saadaan hyvin takamiehen paikalle laukaus. Irtokiekko. Tässä tulee Savolainen. Forströmin ohjuri. Patjoista, polloista ja Toni Jalo tulee kiittää kuittaa ja pistää kiekon tuonne ylänurkkaan. Jukurit johtaa 2-0. Hyvä mallikas hyökkäys keskikaistalta. Sieltä rynnii Jani Forsström, saa mailansa väliin. Korpisalon patjatorjunta ja Toni Jalo tulee paikalle, pistää kiekon. Tässä takakamerasta nähdään. Sieltä tulee tuo ohjuri, irtokiekko ja pam, Toni Jalo luustet. Hänellä oli siviilipuolella sellaisia asioita, että Jukurit jo Lustretin kanssa sopimusta tehdessäkin, kun siellä tehdään maali! Siellä tehdään maali. Täällä puhuttiin Lustretin sopimusasioista, kun Jukurit nopeasti vastahyökkäyksestä jälleen pistää kiekon maaliin. Täällä tullaan oikealta laidalta. Laakonen ajaa tuonne maalinedustalle. Laakonen ahnaasti ja siinä kyllä puolustaja Otso Rantakari pelaa pehmeästi ja tuon tilanteen. Rantakari katsoo siinä, kun Laakonen menee taustalle ja vähän tuommoista näennäistä tönimistä tuosta Otso Rantakarilta. Ei mitään pois Niko Laakkoselta ahnaasti maalille, mutta kyllä Rantakari pelasi tuon löysästi ja Laakonen pistää kiekon reppuun. Jukurit johtaa 3-0. Jukurin johto, kun 3 minuuttia vajaa, sellaiset on peliaikaa täällä Kalevankankaan jäljellä. Junt Heikki häntä vastassa Sanghoon ja kiekko on maalissa. No nythän tämä jopas pomppasi ja onko Joonas Korpisalo pehmitetty ja Joonas Korpisalo lähtee pois. Nyt ei käy tuota miestä kateeksi. Katsotaan tässä tilanne ja sieltä pamahtaa ja kilpipuolen ylös. Titityy lelukaappiin lintupönttöön. Täällä tulee hyvä jättö ja pam, kiekko tuolla oikeassa ylänurkassa. Joonas Korpisalo vaihdetaan pois. Joona Partanen tulee tilalle. Nyt on varmasti Joonas Korpisalolla aika moista henkien taistoa. Nimittäin mies kävi liigadebyytissä ja epäonnistui tuossa Jokerit Jyppelissä. Häntä silloin suojeltiin ja nousi otsikoihin, kun miestä ei päästetty edes lehdistön tilaisuuteen eikä lehdistön tentattavaksi. Ja helppoja lipsahduksia. Nyt ei oikein onnistunut Korpisalo tänäänkään. 4 maalia. Laine. Mikko Laine, joka viime keväänä loukkaantui omissa. Ja pistää Laine pistää maalin! Mikko Laine pyöräyttää siitä ja nyt menee Partaselle puolestaan vähän helposti. Nyt ei ole maalivahti pelaaminen ihan kohdallaan. Hyvä Laineen laukaus, arvaamaton laukaus tuolta pyörätään. Täältä tulee Mikko Laine, suojaa rystyltä vähän ja karkaankin siinä, mutta sitten tuo Laineen heitto niin kyllä lipsahtaa Joona Partaselle. Täällä tulee Laine, suojaa vähän karkaakin tuossa vaiheessa kiekko. Laine heitto maalille. Ja ei oikeastaan tuossa nyt ole maskiakaan. Manninen pelaa siitä itsensä edestä pois. Ja näyttäisi ainakin, ettei isompaa maskia tuossa ole, kun Laine heittää. Ei ole vielä Partanen hereillä. 5-0 Mikko Laine. Kun nyt tulee tolppa, nyt tulee toisessa päässä tolppalaukaus ja Jukurille on tulossa rangaistus. Siinä tolppaa kollisuutteli nähdäkseni Rekonen, kun nyt viivasta laukaus ja nyt livahtaa tuo laukaus sisälle Lindell. No nythän tässä. Tämä erähän on alkanut aika lailla räväkästi. Ei tarttunut äskeisessä tilanteessa Partaselle, mutta nyt ei tarttunut Similelle. Viivasta tulee laukaus laukoina Lindell. Tässä lähtee Lindellin kuti. Ja humps, siellä on maskissa. Siellä on Hännikäinen ja Hännikäisen vieressä Pasi Järvinen. Hännikäinen siinä hyppää ja kiekko maaliin. 5-1. Koskinen.
Koskinen pitää kiekkoa ja Koskinen koittaa etukulmaa vähän samanlaista. Ja pomppiko kiekko maali? Kyllä! Kyllä pomppi! Johan pomppas! Koskinen veti samanlaisen kuin Mikko Lainen, pyöräyttää tuolta maalin takanta. Ja nyt ei ole korkea maala, nyt on korkea kiekko. Sieltä lips ja sinne maaliin. Ja vahvat näytöt erotuomarilta. Katsotaan tämä maali. Sieltä tulee tuo laukaus ja bumps, bumps, bumps ja aika monen flipperi, mutta siellähän se on maalissa. Onpas nähty maaleja tänään. Joonas Koskinen, identtinen maali siinä suhteessa tuon Mikko Laineen maalin kanssa tuolta. Samalta puolta punnerataan vetopaikoille. 20 sekuntia on vielä Jukureiden ylivoimaa jäljellä. Ilkka Vaarasuo. Vaarasuo on pomppiva syöttö tuonne. Hyvärinen saa kuitenkin vietyä alueelle. Hyväristä siinä ahdistaa Saari. Antaa pikku tujuja tuohon niskaan, mutta tuleeko tästä maali? Kyllä tulee, Mikko Laine! Nätti nosto Laineelta sinne maalin kattoon. Kyllä nyt vietetään aikamoisia bileitä täällä Kalevan kankaalla. Jalo syöttää Mikko Laine ja tuosta Laineen ahnaudesta tuossa maalintekotilanteessa oli jo puhetta. Katsokaa, viileät kädet ja sinne kili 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 kattoon. 7-1 taulussa. Jalo, Laine ja Mikko Laine alkaa pääsemään siihen kondikseen, mitä mies viime kaudella oli. Nyt on nuo vakavat loukkaantumiset taakse jäänyttä elämää. Mikko Laine siinä pikkusen kämmen rystyä ja pam, sen valmiimpaan tuo erään ensimmäinen, tämän erään ensimmäinen ylivoimapeli. Ei suurempia. Oho! Ja mitäs tekee meidän Similä siellä? Hupsista keikkaa. Artem Josavov käy pistämässä maalin. Petteri Similä. Mailla pelaaminen. Katsotaan tässä, mitä tapahtuu. Sivu rautaan. Ja Josafov vanhanaikaisella kiekkomaaliin. Alivoima maali. Artem Josafov. Petteri Similälle. Kyllä nyt se katsotaan. Tässä tuo rysty pelaaminen. Maali rautoihin ja siitä kiekkomaaliin. Ja Pasi Järvisen ilme kertoo kaiken tuosta. Similä yrittää pelata Järviselle tuonne maali taakse. Sivu rautoihin kiekko. Josafov ottaa ilmaisen amun ja pistää kiekon maaliin. En aikaisemmin ole nähnyt, mitä viime kaudella näin. Aleksi Mustonen häkki päänä oli joukkueen kapteeni, kun Vantaa täällä vieraili. Onko kiekko maalissa? Kyllä, kiekko on maalissa! Maalivahtien ilta on tänään synkkä. Huhhuh, tästä näkyykö tämä maali? Laakkonen ampuu, naps ja liru ja kiekko maaliin. Laakkonen siniviivan päältä heti tuosta sinisen jälkeen. Ranteella ei ole maskia. Ampuu, pau ja lirps, lirps, lirps ja pömps. Sinne menee. 8-2. 8-2. Näin perjantai-illassa Jukureiden ja Kiekko Vantaan välinen mestiskamppailu päättyy kotijoukkueen 8-2 voittoon. Pöydän ääressä Pekka Kangasalusta Kiekko Vantaa, Jarno Pikkarainen, Jukurit Pekka. 8-2 tappio, minkälaista miettiä tuosta ottelusta? No ensinnäkin onnittelut Jukureille. Osoittivat sen, mikä merkitys tässä lajissa on senteillä, kiloilla, kokemuksilla, vuosilla. Ennen kaikkea neljäkentän pelaamisella. Tiedettiin, että saadaan levännyt joukkue vastaan. Meillä joutuu tällä hetkellä avainjätkä pelaan alivoimaa, ylivoimaa, 5-5 peliä, kaivaan oman pään aloituksia. Kyllä se pitkässä juoksussa näkyy. Ei mitään, okei, kosmetiikkaa viimeinen erä saatiin siinä vähän kasvoja pestyä, että pystyttiin pitämään numerot siedettävänä, mutta positiivista huomenna uusi peli, toki jälleen levännyt joukkueen vastassa, että kyllä tämäkin nyt tämä pari viikkoa on ollut aika raskas meille. Huomenna loppuu sitten tämä levänneitä joukkueita vastaan pelaaminen, että en tiedä kun on parillinen määrä joukkueita sarjassa, että miksei voida joka kierroksella pelata sitten aina joka joukkueen, mutta turha tässä on selitellä. Tänään oltiin mopolla moottoritiellä ja Jukurit oli äärimmäisen hyvä ja tehokas ja ei mitään, onnittelut heille. Aika erikoisia maaleja vielä, jos tänään, 8 maalia tuli. Joonas Korpisalosta oli tuossa ennen ottelun alkua juttua.
hänellä 4 maalia, no ei voi ehkä kaikkea nyt Korpisalon laariin kaataa, ja ehkä se koko pelaaminen lähti sitten väärään suuntaan menemään, mutta oli aika erikoisia maalejakin kyllä. No joo, silloin kun niin joukkueella, kuten Jukurit tänään lähtee kulkeen, niin maalit on sitten mitä on. Ja kyllä mekin koettiin tämä omassa kotipelissä Sporttia vastaan, että tulee erikoisia maaleja, mutta nyt tarvii sanoa, että Korpisalo otti varmaan 5 varmaa paikkaa sinne ennen sitten, kun ensimmäinen maali tuli, että eka erä olisi voinut olla tyyliin 9-0, harmittaa kyllä vietävästi, että jätkät ei auttanut Joonasta, kyllä ei sitten tipan vertaa, mutta kasvuprosessi jatkuu ja ei siinä mitään. Ja niin kuin tuossa ennen peliä juteltiin, niin se mikä ei tapaa, niin se vahvistaa. Juuri näin. Kiitos Pekka. Pike, aikamoinen rysäte puhetta siitä ketsuppipullosta, niin se tänään räjää pöytään. Kyllä onnistumista ruokki toisiaan. Tietenkin meillä oli hyvä harjoitusviikko tässä alla ja semmoista ilosta päättäväistä meininkiä niin kuin siellä jo havaittavissa, ja sitten se siirtyi tuohon pelaamiseen myös. Sitten tuli onnistumisia ja sitä kautta niin pallo lähti pyörimään oikeaan suuntaan. Että tänään pelattiin erinomaista hyökkäyspeliä ja tietyllä tavalla siellä tuli niitä onnekkaita pomppujakin, mutta että sillä oli aina syyt ja seuraukset, että kiekottomat pelaajat teki tosi hyvää työtä tänään maalia kohti. Ja ylipäätänsäkin meidän suora hyökkäyspelaaminen oli hyvä tänään, päätypelaaminen hyvä, ja sillä tavalla erittäin hyvällä energialla pystyttiin pelaamaan. Tietenkin kolmas erä ehkä pikkusen oli sitten kosmetiikkaa sillä tavalla, mutta että kaiken kaikkiaan voi olla tosi tyytyväinen tähän iltaan. Paljon tuli maaleja, paljon erikoisia maaleja, mutta tuossa, niin kuin Pekkakin sanoi, niin siinä vaiheessa, kun vielä Korpisalo oli maalissa, niin aika mallikkaita suoria hyökkäyksiä. Esimerkiksi se toinen maali, Korpisalo metristä otti patjalla kiinni, mutta sitten kun oli oikeaoppinen hyökkäys joka kaistalta ukkoja, niin Jalo pääsi tekemään maalin, niin tällaisia suoria hyökkäyksiä näitäkin tuli sitten siinä. Joo, kyllä. Tietenkin siinä oli pohjana hyvä puolustaminen, ja sieltä omistahan lähdettiin niihin suoriin hyökkäyksiin. Paljon panostettu nyt harjoittelussa noihin vähän hyökkäyspelin rakenteisiin ja myös siihen, että niin saadaan niitä kiekkoja sinne 3 metriin. Ja tänään niitä saatiin hyvä määrä ja semmoista nälkäistä ahdetta ja iloinen meininki kaikin puolin, että se on se positiivinen. Se ilo oli kyllä, mikä varmasti näkyy, ja no miksei iloitsisi, jos perjantai-illassa 8-2 lukema taululla ja peli kulkee. Miten tästä sitten otetaan sitä iloa matkaan huomiseen Heinolapeliin? Tietenkin siinä se viisaus on, että tavallaan pitäisi pystyä säilyttämään ne hyvät asiat, mutta eihän se tämmöisenä tule jatkua. Se on taas kaivettava huomenna, ja se valmistautuminen, niin sehän on se A ja O. Ja sitä kautta niin huomenna ollaan mahdollisesti pisteessä taas kiinni, jos pystytään pelaamaan parhaalla tasolla. Kiitos Pike, onnittelut voitosta. Kiitos Pekka, kiitos vierailusta. Tämä ilta oli tässä 8-2. Huomenna Jukurit matkustaa Heinolaan pelittojen vieraaksi.